tähän samaan sormeen vieläkin. Älä herpaannu tähän toiseen sormeen. Jatka tämän saman sormen seuraamista vieläkin. Sitten seuraa tätä toista nyt. Jatka vielä tämän saman sormen seurailua. Älä herpaannu tästä toisesta sormesta. Hyvin menee. Joo. Sitten seuraa taas tätä, mitä sä aluksi seurasit. Hyvin menee. Jatka samaan malliin. Joo. Sitten voitaisiin ottaa seuraava vaihe. Ja se on tällainen kuplakynttilä. Ja se mitä mä haluan, että sä teet, on, että lasket monta tässä on näitä kuplia yhdellä sivulla. Monta tässä on. Laske ihan rauhassa. Ei oo mikään kiire. Ootko sä laskenut? Lasketaan yhdessä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 kuplaa yhdellä sivulla. No monta tässä on sit yhteensä? Tässä on 1, 2, 3, 4 ja 5 sivua. Tää voi olla vähän vaikeampi, kun nää yhdistyy yhteen sivuun täällä reunassa. Niin kuin et periaatteessa nämä mitkä on täällä reunassa, niin ne on tän sivun kuplia ja sitten vielä tämänkin sivun. Ja sitten vielä nääkin on vielä tän sivun, mutta sitten myös tän yläpuolen. Eli tää on vähän vaikeampi tehtävä laskea nää
niin saadaan ehkä oikea tulos. Eli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Eli 16 on nyt näissä reunoissa. Sitten 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52. Eli tässä on vissiin 52 näitä. Joo. Jätetään toi nyt sikseen ja jatketaan eteenpäin. Sitten mulla on tässä 2 jytkäriä. Ja mä sytytän nämä molemmat nyt samaan aikaan. Ja mä haluan, että sä seuraat tätä vihreätä liekkiä. Tai siis tätä vihreätä sytkäriä. Joo. Nää vähän kuumenee tässä. Ja sitten taas seuraa tätä vihreätä. Hyvin menee. Sitten seuraa tätä pinkkiä. Jatka vaan. Sitten seuraa tätä pinkkiä ihan vaan näin. Tätä pinkkiä vaan. Seuraa tätä pinkkiä. Joo. Just noin. Sitten taas seuraa tätä pinkkiä. Seuraa edelleen tätä pinkkiä. Sitten siirrytään taas seuraavaan vaiheeseen. Mä näytän tästä
Entäs minkäs värinen tää on? Tästä löytyy tuollaista vihreätä. Sitten on tuollaista oranssiitavaa, missä on vähän glitteriä. Hyvin menee edelleen. Entäs mikä tää muoto tässä on? Joo, oikein se on pyöreä. Ja sitten siirrytään taas eteenpäin. Mulla on tässä luomiväripaletti. Ja mä haluun, että sä sanot, että mikä väri se tietty on, mitä mä osoitan. Eli kerrot, että minkä värinen se on se, mitä mä kohta näytän täältä. Avataan tää itse paletti. Ja otetaan tää muovi tuolta välistä pois. No niin. Tässä nyt on tää paletti. No niin, aloitetaan. Mikäs väri tää on? Mikä väri? Keltainen. Joo. Entäs tämä? Tämä väri tässä. Joo, se on punainen. Punainen, punainen, punainen. Entäs tämä väri tässä? Tämä. Joo, se on tollain liila. Ja mikäs väri tää täällä on? Täällä. Oikein, se on musta. Entäs täällä ihan alakulmassa? Mikä väri tää on? Tämä. Joo, vihreä. Ja sitten mikäs väri tämä on? Tämä. Tässä. Toi. Joo, se on tällainen vaaleansininen. Siinä on vähän glitteriä. Entäs mikä väri tämä on? Se on ruskea. Oikein. Entä mikäs väri tää on? Mikä väri tää on? Joo, se on liila, missä on glitteriä. Oikein. Ja mites sitten tää? Joo, se on tollain vaaleapeikevä niinku. Ja mites? Mikä väri tää on? Mikä väri? Ihan oikein, se on oranssi. Ja mites sitten? Mikä väri? Mikä väri tää on? Joo, se on valkoinen. Ihan oikein. Hienosti meni. Ja sitten mä teen tällaisen, että mä naputtelen. Niin sitten sun pitää sanoa kuinka monta naputusta
Jatka vaan. Ja sitten seuraa tästä tämän puoleista valoa. Älä keskity nyt tähän, vaan seuraa vaan tämän puoleista. Näin. Seuraa vieläkin toista vaan. Jatka vielä. Sitten kato näitä molempia. Nyt voit seurata molempia valoja. Seuraa, että missä nää liikkuu. Seuraa tarkasti. Hienosti. Pitäisi olla vähän hämärämpää. Oottakaas kun mä vähän säädän valaistusta. Jatka edelleen seuraamista. Seuraa missä tää menee. Tää valo. Joo. Tässä